Ensimmäinen lukukappale ensimmäiseltä sunnuntailta joulusta. Profeetta Jesaja, luku 49, jakeet 13-16. Kuvassa kyseinen kohta suuresta väriraamatusta. Riemuitkaa taivaat, iloitse maa. Ratkekaa riemuun te vuoret. Herra lohduttaa kansansa. Hän hoivaa köyhiä lapsiaan. Sion sanoo, Herra on minut hylännyt. Jumalani on minut unohtanut. Unohtaako äiti rintalapsensa? Unohtaisiko hoivata kohtunsa hedelmää? Vaikka hän unohtaisikin, minä en sinua unohda. Käsieni ihoon minä olen sinut piirtänyt. Ja niin sinun muurisi ovat aina silmieni edessä. Hyvää joulun jälkeistä aikaa kaikille.